kansanedustajallakin on sitten kesä jo lähtenyt käyntiin. Kyllä, juhannuksena aloitettiin eduskunnan istuntotauko. Mites kesä nyt on, minkälaisia kesäsuunnitelmia sinulla on, nähdäänkö sinua Lappeenrannassa tai Mikkelissä tai muissa kaupungeissa? Kyllä varmasti nähdään Lappeenrannassa, Mikkelissä, Kotkassa, Haminassa ja Kouvolassa sekä sitten tuolla Saimaalla varmaankin sekä Taipalsaaren, Savitaipaleen, Lemin ynnä muissa metiköissä myöskin sekä sienestämässä että marjastamassa ja muuten vapaa-aikaa viettämässä. Saako sinua tulla tuossa kesällä torilla nykäisemään hihasta? Ilman muuta, jos jossain näkyy, niin ei muuta kuin hihasta kiinni ja juttu sille. Mitenkä nyt sitten, kun kesä menee kuitenkin vauhdilla ohi, niin milloin työt eduskunnassa taas alkaa? Tietyllä tavalla töitä tehdään koko ajan. Varsinainen istuntokausi alkaa sitten 5.9. Tosin nyt juuri saimme tiedon, että mahdollisesti eduskunta kokoontuu myöskin elokuun alkupuolella. Kiitoksia. Kiitoksia ja hyvää kesää kaikille.